No ei todellakaan. Ei näiden tapahtumien jälkeen. Varsinkin kun mä jälkeen kyllä luottas minäkään. Pakko sanoa, että oli toi Jeremia vähän kyllä niinku... No mulla oli hyvä syy tähän mun tekoon. Mä halusin mun reittiin ja mua uhkailtiin ja... Mä en kyllä uhkaillut. Sit mä olin Miks ne muka on ne toiset tyypit? No täällä mun talous on yksi, mä oon piilossa täällä. Se on kuollut, ei se haittaa. Mä oon kuollut. Viime oot sit täällä. Joka päivä Vivi. Joka päivä. Siinä on se frendi tuolla, mut ammutaan selkää ja... Mitä? Joo, what? On niin vitun done. Ville. Ihan sama jos mä kuolen nyt. Takaa! Kuuluu ääni. How? Pressari mun pistooli. Amazing. Oh, dipshit, finish it. Se on sille vaan se, Just end me. paina teetä, että sä voit puhua sille. I don't know how to punch you. And I have no ammo. Just drop all your weapons and punch me to death, you twat. You're still alive. Ihan still alive. Jotenkin oletin, että toi tapahtuisi. Mä katsoin taas. Hyvä, still alive. Yhtäkkiä monta